Tässä meillä on nukkamattoja ja nukkamatot ovat nykypäivänä todella suosittuja käyttömukavuutensa takia. Nukkamattoja löytyy useassa eri värissä ja eri kokoisena. Olohuoneen lisäksi nukkamatot soveltuvat erinomaisesti ruokailutiloihin, makuuhuoneisiin ja lastenhuoneisiin. Nukkamatot tuovat tilaan kodikkuutta ja ylellisyyttä. Nämä matot ovat todella helppohoitoisia, sillä ne on käsitelty antistaattiseksi ja ovat täysin pölyämättömiä. Tarvittaessa matolle voidaan suorittaa vesipesu. Nukkamatoista meiltä löytyy esimerkiksi loiste, jossa on käytetty 2 eri paksuista lankaa. Kiiltävä lanka antaa matolle silkkimäisen hohteen. Aaltomattomme on ylellisen pehmeä ja muhkea. Myös tästä matosta löytyy useita väri- ja kokovaihtoehtoja. Meillä mattokympissä on todella laaja valikoima eri kokoisia ja värisiä nukkamattoja. Tervetuloa tutustumaan valikoimaamme.